Siis se on se foorumi, missä nuoret niinku on. Et mun mielestä meidän täytyy työntekijöinä liikkuu siellä, missä nuoret liikkuu. Et nuoret vaihtaa siellä kaikki kuulumiset. Niin se, että sä pystyt, sä oot siellä niinku enemmän perillä asioista kuin se, että sä oot kasvotusten. Aika usein tämmöisiin tapahtumiin ja nuorisotiloihin tulee ne nuoret, jotka on jo valmiiksi semmoisia ulospäin suuntautuneita. Eli sillä tavoitettaisiin sillä verkkotyöllä ne, ketä ei niinku, tiedän tosi paljon sellaisia ihmisiä, kun ei kasvokkain puhu mitään, mukku jotain, kattelee omaa kengännauhaa ja sanoo moi. Mutta sitten kun sä juttelet niiden kanssa vaikka just Facebookissa tai missä nyt jutteletkin, niin sitten ne puhuu niinku tosi paljon ja kertoo itsestään. Totta kai pitäisi hyödyntää enemmän. Ja vinkkinä niinku kollegoille olisi se, että tutustuisi vähän semmoisiin niinku, trendeihin. Ehkä niinku, kavereille, jotka ei pelaile paljon, niin jotain tämmöisiä helppoja äpejä tai tällaisia. Kokeilla vähän sitä, että päästä siihen meininkiin. No monet Facebookista tekee jo. Sitten myöskin lueskella blogeja, katsoa vähän, että missä nuoret liikkuu. No niin, nyt kyllä tähän mennessä on kyllä vielä näkynyt. Tämä on kyllä ensimmäiset tunnit, missä me niinku käsitellään tätä. Musta on aika mahtavaa, että me tultiin heti tänne. No jonkun verran on ollut mahdollisuus valita koulussa näitä verkkokursseja. Mun mielestä tämä on niinku sitä parhaimmillaan. Tulla tänne paikan päälle, kuuntele asiantuntijoiden niinku puheenvuoroja. Meillä oli tosi kiivas keskustelu, puhuttiin kokonaan, ne oppitunti meni sit hukkaan. Niinku siinä, kun ruvettiin tappelemaan keskenämme, että pitäisikö nuorisotyönohjaaja olla sosiaalisessa mediassa vai ei. Meillä on tosi niinku iso ikähaitari meidän luokalla, niin vanhempi pää oli vähän silleen, että ei sinne tarvi mennä, että ollaan vain nuorisotiloilla jne. Mutta itse oli ainakin niinku muiden nuorten kanssa sitä mieltä, että se vaan on nykypäivää, että vaikka siitä ei pitäisi, vaikka sinne ei haluaisi mennä, niin se on vähän niinku pakko. Varmaan niin kuin yksitellen näitä teemoja, sieltä pitäisi varmaan nostaa niin kuin tällaiset tärkeimmät. Meillä on semmoinen tosi mielenkiintoista niin kuin lisäopinnot menossa niin kuin just verkko-opintoina valtakunnallisesti niin kuin nettikiusaamisesta. Ehkä sen tyyppistä niin kuin tähän lähiopetukseen, mitkä nyt toimii vähän niin kuin ylimääräisinä opintoina.